Mitä tämä lauluharrastus teille merkitsee? Erittäin paljon. Se antaa mielihyvää etupäässä. Ja se, että yhteenkuuluvaisuuden tunne, kun meitä on niin monta. Nythän meitä on vähän, mutta silloin kun me aloitettiin, niin meitähän oli yli 20. Mutta kun meitä lähtee pois yksi kerrallaan. Minkälaisia äitienpäivämuistoja teillä on? Äidille keitettiin aina kahvit aamulla. Ei koskaan ollut niin kiire äidillä navettaa eikä mihinkään muuallakaan, että ettei hän olisi kerännyt juomaan kahvit. Ja tehtiin aina itse kakku. Ja sitten tehtiin itse korttikin, että tälleen. Entä sitten teidän omat äitienpäivänne? Millä lailla teidän lapsenne on teitä muistanut? Ihan samalla lailla. Joo, nyt tekin minä odotan kauheasti, että Jaana tulee. Ja tuo aina kukkasia. Ja... Sitten minä olen aina äitien päivänä vienyt tyttären perheen syömään ravinteliin. Erittäin paljon se merkitsee. Äiti on aina äiti.